En osaa ranskaksi sanoa, hyvää päivää pitää opetella. Tässä on Aeromotorsilta paketti. Ja karvahattua en heitä pois. Joku sitä halusi, että se pitää heittää vesilintua sillä, eikä heitellä vesilintuja hatuilla. Rupee pian hatuttaa hattulalaisia. Sitten alkaa hattujen sota. Täällä on tämmösiä. Täällä on Citroeniin, vaikka siellä joku, että kyllä niistä autoista on, mutta tää juttu tehdään nyt loppuun, kun aljettiin. Ja täällä on mikrokytkin siihen samaiseen autoon, kun siinä on aukeava takalasi takaluukussa. Niin täällä on siihen uusi mikrokytkin, se tulee tällaisessa, avataan noin mini grip mallinen pussukka, niin se tulee tämmöisenä palikkana, mihin tulee se liitin sinne kahvan sisälle. Tämä pujotetaan sinne telineeseen ja sitten pellistä läpi ja piuha kiinni, niin saa sen takaikkunan siitä auki. Aukeaa takaluukku ja takaikkuna. Erittäin kätevä toiminto. Bemareissa on, tuossa Kiassa on semmonen, no joissain noissa on, niitä on joitain malleja semmosia ja aika useissakin, niin se on saatu lisävarusteena semmonen. Se on kätevä, kun on iso takaluukku, niin ahtaassa aukasta vaan se pikkunen, se ikkunaosa. Catch-systeemiä. Maksoi 10 euroa vai 8 euroa Aerolla. Ja sitten, kun puhuttiin niistä ilmapusseista, ja joku siellä oli sitä mieltä, että ei sellaisia ilmapusseja ole Citroenissa ikinä ollutkaan. Kyllä on. Niin kuin mainitsin, että se kaasunesteen jousitus tuli silloin 60-luvun lopulla, ja se on käytössä edelleen jossain autoissa. Citikka ei itse taida enää tehdä sellaista mallia mitään, missä niitä on. Mutta tässä on nyt C4 Grand Picasson ja Picasson vuosimalli 2006 eteenpäin, missä sai lisävarusteena ilmapussit taakse. Kamoka, ei mikään suttumerkki, ihan asiallinen merkki. Air Vibration, selvä. Niin tässä on nyt takajouset, takailmapussukat. Ja tämä on suojus tässä päällä ja tämä tulee sinne sitten seuraavasti kiinni. Tämä laitetaan sinne akseliin ja toi painetaan sinne niksnaks sinne yläreikään ja sitten painetaan kompura päälle. Tuohon tulee ilmaletku. Takakontissa on säädöt ja sittenhän siinä on korkeusanturit etu- ja taka-akselilla ja hän haistelee sitten sitä ajoasentoa ja kuorman mukaan tietenkin sitten antaa sinne ilmaa. Eli hyvinkin yleinen monessa autossa, Mersuissa, paljon näitä semmoisia todella halpoja ilmapusseja Mersuissa. Että jos Mersu on sellainen, se on tontissa ja sihisee, niin siellä on nää rikki. Ja mitäs nämä maksoi? 53 euroa kappale. Ettei nämä nyt niin kauhean kalliita kyseiseen autoon ainakaan. Mersu voi olla vähän kalliimmat. Tämä on se ilmanpussi, jossa tässä, niin tämä on sitä suojusta. Ja täällä on kyllä kaikki ohjeet, että mihin päin pitää käännellä. Ja täällä on jotain ihmekoodeja ja tuossa on joku koodi, joku valmistuskoodi printattu tuohon erikseen oikein. Elikkä näitä nyt katsotaan, pistetään nämä sinne. Mulla ei ollut vieläkään toimivaa sitä diakboksia tässä. Toi palikka on tuossa avattuna. Se on oikeasti kaput, sillä ei tee mitään. Sieltä on nyt jotain rikki. Uusi ohjelma on tulollaan, taikka siis toi palikka. Kun se saapuu, niin katsotaan sitten, jos ei me saada näitä nyt muuten pelaan. Lyödään sinne se toinen EKU ja PSI-yksikkö ja katsotaan, heräisikö se, kun se on varmaan koodattu ne ilmapussit pois sieltä. Se vaan piippaa se vehje siellä perseessä, se kompuran painelee niitä nappeja. Niin. Ja tietokoneella se niin kuin tavallaan löytyy sieltä ja kaikki korkeudet löytyy ja kaikkia arvoja pystytään tutkimaan. Mukamassa pystyy tietokoneella tuolla Delfillä niin tyhjentämään nääkin. Kyllä siellä joku naksahtaa, mutta ei tapahdu tietenkään mitään. Kompura ei mene päälle. Siitä ei nyt ole varma sitten, että onko se ehjä, mutta senkin voidaan tutkia. Mutta joo.
Mennään näiden kanssa sinne auton alle ja pistetään nää sinne paikalle. Täällä on ahdasta kun maailmaan tullessa. Laitetaan se sinne. Siinä on tommoset kolot tossa, mikä pitää osua kohdalleen, kun se pistetään tänne määrätyssä asennossa ja painetaan. Noin, ja sitten sienestä käännetään vartti. Noin. Ja täällä alapäässä on samoten tommonen tappi, se tulee täältä takakelkan tästä jousilautasesta läpi tuonne tappi ja siinä on tuonne huulos, pykämä, että se osuu kohdalleen ja nytten täällä on painelmaletkun pää on täällä ja se pistetään sitten tonne, minä en näe sitä nyt, mutta se laitetaan sieltä kautta. Näin. Se olisi siellä ja nyt auton pitää olla siis ilmassa. Nyt tietokoneella ne täytetään. Ja se pitää olla pukeilla niin kauan kun pussit on täynnä. Sillain se toimii tää homma. Meillä tuli mutkia matkaan. Pistettiin kompressori, että täytä jouset, ei puhu mitään. Aivan mykkä paska. Vai mikä se oli? Mykkä kumminkin. Purin. Tässä on se kompressori. Jossain on se, missä tää lymyää. No ei sama, ihan sama. Tässä on niin kuin koneikko. Pneumatiikkakoneikko, kohan se nyt on. Joo. Eli noista lähtee, toi on ilmanotto. Tossa on itse kompressoriosa. Täällä on jotain venttiileitä, mitkä aukoo noita. Ja tässä siis moottori. Sähkösmoottori. Ja hän oli ihan jumi. Ei pyörinyt mihinkään. No minäpäs näppäränä poikana, niin kuin te tiedätte, niin se mitä ei voi korjata, niin se ehjätään. Vai miten se menee? Noin. Pyörittelin sitä jo. Niin nyt katsotaan, pistetään se tähän tosta kiinni ja katsotaan, rupeeko se pumppaan ilmaa. Ilmeisestikin rupeaa. Siellä se kompurassa mäntä mennä vispoo ja kohta testataan se sitten, että se muuten toimisi. Kun tämä on ollut pois käytöstä, niin siinä on käynyt näin. Toi laakeri oli tuolta ihan jumissa tuolta välistä. Se ei pyörinyt yhtään mihinkään. Vähän sinne kenttiä ja nyt tää pyörii näin. En tiedä onko pitkäikäinen, mulle ihan sama. Mutta nyt se ainakin rupesi toimia. Taikka pyörii. Pistetään sinne lisää rasvaa ja pyöritellään sitä tässä ja testataan, että se lähtee tekee jotain ja sitten katsotaan uudestaan. Että ei tarvitsisi tätä ostaa uutta, tää on aika kallis. Olikohan yli 300 kumminkin halvi. Kyllä se kompurassa on sitä ääntä pitää, että se niinku voisi toimia. Tuhisee. Hyvä. Hyvä meidän puoli. Joo, tästä mennään eteenpäin. Siinä olisi nyt pussi paikallaan ja sitten mulla on täällä tietokone. Ja ilmapussipiiri, ilmajousituspiirin paineistus vaihe 3. Tarkista painejousen asento ennen. Selvä. Jousi täytetään oikealla takana. Noin. Sain kompuran kuntoon. Jousi täytetty. Oikea taka valmis. Vaihe 1. Jousi täytetään oikea taka. Semmonen ääni kuuluu, että laturista pois toi. Minäkin tuun sinne kurkkiin oikein. Mitä siellä tapahtuu? No joo, se näyttäisi siltä se pussi, että on. Ja nyt menee vasen puoli. Siinä näkyy kolmosvaihe ja OK.
Noin. Valmis. Noin. Siellä olisi molemmissa pusseissa nyt paine. Kyllä. Ja sitten huomasin, kun tää pitää sitä ihme kolinaa. Pakoputken pelti. Yllätys. Se oli semmonen samanlainen pelti, mikä oli joskus tuolla lumilingossakin. Näin tää homma etenee. No niin, se olisi. Auto olisi siinä tontissa ja mennään taas tänne autoon. Pistetään ovi kiinni. Noin, oho. Ja mennään tonne. Valitaan täältä toiminto. Noin ja painetaan sinne vähän sitä ilmaa sinne jousiin. Noin, se pisti sinne ekan satsiin ja vähän lisää. Ja vielä kertaa. Sieltä se pikkuhiljaa niitä pusseja nyt täyttelee. Niin. Siinä oli tosiaan mennyt, kun ei sitä ole käytetty, niin sitä pumpusta toi kompressorin moottorin laakeri oli jumissa ja sitten sinne oli päässyt vähän kosteutta sisään, niin siellä oli hiilien jouset. Ei oli ihan mennyt kuollut ne jouset. Niin vaihdoin sinne uudet jouset. Noin. Se olisi siinä. Mä en tiennyt hänen perusasentoonsa, mutta okei. Nyt se naksutti jotain. Siinä se olisi. Näin ne toimii ilmajouset Citicassa, vaikka siellä kovasti joku sanoi, että ei niissä ole semmosia. Nonni. Nyt on pelit pistetty soimaan ja jouset paikallaan ja auto on ilmassa ja sitä on nostettu ja laskettu ja nyt sillä pitää mennä ajaan. Että auto osaa kalibroida itsensä oikeaan ajokorkeuteen. Näin sanoo ohje, brosyyri. Ja tämähän on nyt sitä samaa saakaa kuin se 350 euron auto. Auton saattamiseen ajokuntoon ei mennyt euroakaan. Toki autossa on vikoja, puutteita, mutta niitä nyt korjataan. Niin paljonko nyt meni rahaa, kun laitettiin ilmajouse kuntoon? Pussit maksoi 53 ja senttejä päälle kappale, plus takaluukun mikrokytkin, sen ikkunan mikrokytkin. Postikuluineen noin 130 euroa. Eli sen verran nyt on mennyt sitten. Ei sen enempää vielä ja ilmajousetkin toimii. Että niin, että millä sitä kukin ajelee ja pelastaa sitä maailmaa sähköautolla vai tämmöisellä vetää tappiin asti ja välillä korjaa vähän sen, niin en tiedä niin. Mikä sitten parempi on? Että se on jokaisen mietittävä sitten, kuinka haluaa tehdä. En ole mikään kauhea sähköautofani. Sen on varmaan saanut huomata. Olen muutamalla himmelillä saanut ajella ja ihan Porschen semmoisella raketillakin on päässyt kurvailemaan muutamankin kerran. Niin joo, lähteehän se kivasti. Mutta joo. Mikähän se nyt oli? Turbo S taika, niin mikä se nyt on, mutta joo. Semmonen. Hieno pelihän se on, ei siinä mitään. Mutta ajetaan kilpaa tonne Tenolle kalaa. Mä lähden tällä, niin mä oon siellä aika paljon aikaisemmin.
rajoitusten mukaan. Niin, tällä pääsee tästä sinne niin kuin yhdellä tankkauksella ja vielä vähän takaisinkin päin. Seuraavaksi otetaan se marino tohon, jatketaan sitä. Nyt kello on niin paljon 19.07. Pitkä päivä tullut taas, 12 tuntia pyörinyt tässä jo, en tämän kimpussa, mutta siis kaikkea tässä puuhastellut taas. Nyt minä lähden tämän koeajaan ja sitten seuraavan kerran varmaankin katsellaan marinoa ja sitten noita koneita vähän tarvii taas tuossa tehdä. En tiedä näitä mitä kuvailen, mutta kuvailen. Te niin tykkäätte näitä katsella. Tämmönen juttu Citroenin kunnostuksesta ja ilmajousista. Se on oikein hyvä päivän jatko. Ciao.